hyvät ihmiset, ei kai lukemisen tärkeyttä tarvitse kenellekään perustella. Onhan päivän selvää, että lukeminen virkistää aivoja ja ajattelua, ja mistä ihmeestä meille tulisi uusia ajatuksia. Ei yksi ihminen ennätä oman elämänsä aikana elää kuin yhden elämän. Lukemalla pääsee osaksi niin monesta muusta elämästä ja kokemuksesta, ja ei pysty omin voimin keksimään kaikkia niitä ajatuksia, joita kaiken maailman tutkijat ja oppineet kirjoittavat, että kyllä lukemisessa on paljon hyviä puolia. Ja hyvä puoli on nykyisin sekin, että kirja on aika hyvä semmoinen tajunnan siivoaja ja rauhoittaja. Maailmassa on hälyä ja niin paljon kuvia ja virikkeitä ja ääniä, että kirja antaa mahdollisuuden sulkeutua omaan maailmaan ja pyöriä siellä omien ajatusten kanssa, ja se on kyllä ihmiselle hyväksi. Ja vielä hyvä puoli on se, että kirjanhan voi nykyisin ladata kännykkään tai tietokoneeseenkin, että kaikki voivat lukea haluamallaan tavalla.